ruvetaan puttia harjoittelemaan, niin se olisi fiksua alusta jakaa niin kuin kolmeen osaa. Et yksi tekniikkarasti, missä on hyvä käyttää tämmöisiä kiskoja. Ja mennään niihin kakkos- ja kolmososioon sitten tuossa vähän myöhemmin. Keskitytään nyt tähän ykköseen. Mut ensimmäinen tärkeä asia, mikä sun pitää muistaa, on se, että golfpelissä kaikki lyönnit tähdätään täältä pallon takaa lyöntilinjalta. Joo. Täältä sä näet ne linjat oikein ja sen takia telkkarissakin näkee niitä, kun kaverit käy tutkimassa kallistuksia pallon takaa. Tähtäysajatus on semmonen, että kun mailan lapa asetetaan tuohon kohteeseen, niin vartalo on yhdensuuntainen tässä vieressä. Ja sen verran takamusta taaksepäin ja kumarrut tähän pallon päälle, että saadaan sun silmät suunnilleen ton pallon päälle. Tästä ylhäältä, yläpuolelta sä näet sen linjan parhaiten. Näinkin lähellä niin tää maila kulkee tässä kiskojen välissä. Ja se asento, missä tää mailanlapa on, kun se osuu palloon, niin se määrittää hyvin pitkälle sen, mihin päin se pallo päätyy. Eli se kannattaa muistaa myöskin sitten, kun mennään eteenpäin tässä hommassa ja pitempiin lyönteihin, niin pallo tuppaa päätymään aina sinne, mihin lapa näyttää, kun se osuu palloon. Heilurilla mennään, pyritään pitämään mailanlapa tuossa kiskojen välissä. Miten sä pidät käsiä? Joo, putissa ote on aika vapaa. Et tuolla telkkarissakin, kun katsoo huippupeloreita, niin niillä on vähän miten sattuu näin päin välillä ja muuta. Mutta että jos mennään perustilanneen, niin kämmenet vastakkain. Okay. Eli tohon noin päin. Ja voit laittaa pikkurinen tuonne päälle ja peukut siihen. Se on tasainen se yläosa siitä gripistä. Sä näet tämän Y-kirjaimen, putterin varsia ja kyynärvarret. Joo. Niin se sun Y-kirjain pysyy samanlaisena, ettei et rupee missään vaiheessa sohimaan näin ranteella. Joo. Silloin toi lapa tekee kaiken näköistä hölmöä tuolla alhaalla. Eli toisin sanoen mä pidän ranteet tässä tälleen niin kuin jäyhänä ja sitten liike lähtee sitten niin kuin jostain tuolta ylempää. Joo. Ei se aina mene tästä ihan läheltä. Ei, näköjään ei. Hyvä. No jos tää tuntuu periaatteessa ihan iisiltä. Tässä on kuitenkin pikkainen etäisyys. Tutustutaan siihen, että millä tavalla sun pitäisi tuohon kallistukseen suhtautua. Kahta asiaa sä pystyt justeeraamaan. Niiden kuvitteellisten kiskojen suuntaa sen mukaan, että meneekö pallo alapuolelta vai yläpuolelta ohi. Ja sitten tietysti vauhtia. Tässäkin varmaan huomaat jo sen, että niin kun haastavampi näistä suunnasta ja vauhdista on alkuun hallita tuo vauhti. Aika hyvin siinä, niin kun, kyllä tuosta jo se oravalla putilla pitäisi pallon reikää saada. Ja heti rankasti. Se oli aivan liian kova. Pelataan vähän harjoitusalueella viheriö ympäri. Eri mittaisia semmoisia vähän niin kuin miniväyliä. Saadaan pelirytmi selville, millä tavalla se peli etenee. Kauempana oleva lyö aina ensin. Ja jos on tiukkaa paikkaa, että pallo jää vähän niin kuin linjalle, niin merkkaillaan palloa ja niin edelleen.